Arvoisat osakkeenomistajat, hyvät naiset ja herrat, lämpimästi tervetuloa Wärtsilän yhtiökokoukseen myös minun puolestani. Tämä on kaikin tavoin poikkeuksellinen vuosi, myös yhtiökokouksen suhteen. Ensimmäistä kertaa Wärtsilän historiassa tämä tilaisuus järjestetään virtuaalisesti meidän kaikkien turvallisuuden takaamiseksi. On hienoa nähdä, että niin moni osallistuu tähän tilaisuuteen verkon yli. Toivon, että kokemus on antoisa ja vuorovaikutteinen tälläkin tavoin toteutettuna. Tämä puheenvuoro on jaettu kahteen osaan. Ensin minä käyn läpi päättynyttä vuotta ja sen jälkeen Wärtsilän helmikuussa aloittanut uusi toimitusjohtaja Håkan Agnevall luo katsauksen tulevaisuuteen. Aivan alkuun haluan esitellä Wärtsilän johtokunnan, joka määrittelee strategian ja vie tätä yhtiötä eteenpäin yhdessä toimitusjohtajan kanssa. Marine Power-liiketoimintaa johtaa Roger Holm, Marine Systems-liiketoimintaa johtaa Tamara de Gruyter, Voyage-liiketoimintaa johtaa Sean Fernback, Energialiiketoimintaa johtaa Sushil Purohit, talousjohtajana toimii Arjen Behrens, henkilöstöjohtajana toimii Alit Detke, Wärtsilän viestintää, brändiä ja markkinointia johtaa Atte Palomäki ja Wärtsilän yhteiskuntasuhteita ja lakiasioita johtaa Kari Hietanen, löytyy täältä lavalta. Johtokunta punnitsee käsiteltävät asiat huolellisesti ja useista eri näkökulmista. Keskeiset päätökset tehdään aidosti tiiminä. Pidän tätä toimintamallia suuressa arvossa. Wärtsilän vuosi 2020 oli koronaviruksen synkästi sävyttämä. Pandemia ja sen leviämistä estävät toimet vaikuttivat asiakaskuntaamme, hankaloittivat toimintaedellytyksiämme sekä heikensivät taloudellista tulostamme. Laivatilaukset vähenivät historiallisen matalalle tasolle meriliikenteen supistuessa. Wärtsilälle tärkeän risteilymarkkinan lähes täydellinen pysähtyminen oli meille kova isku. Myös muilla alussegmenteillä jouduttiin leikkaamaan investointeja. Merenkulun kokonaismarkkinan supistuminen näkyy suoraan uusien tilausten ja huoltopalveluiden kysynnässä. Talouden taantuma globaalisti vähensi myös sähkön tuotantoa ja lisäsi epävarmuutta investointiympäristöön. Voimalaitosten pienemmät käyttöasteet vähensivät huollon ja varaosien tarvetta, samalla kun matkustajarajoitukset vaikeuttivat huolto- ja asennushenkilöstömme liikkumista ja nostivat toiminnan kustannuksia. Tämän seurauksena konsernin liikevaihto laski 11% edellisvuodesta. Liiketulosta rasittivat kapasiteetin tavallista alhaisempi käyttöaste tehtailla ja kenttähuollossa. Koronaviruksen aiheuttama kustannusten nousu ja häiriöt laitetoimituksissa sekä vuonna 2019 havaittujen yksittäisten kannattamattomien projektien toimitukset. Onnistuimme pienentämään koronaviruksen taloudellisia vaikutuksia pudottamalla kustannuksia tuntuvalla säästöohjelmalla sekä vähentämällä työtunteja heikentyneen kysynnän mukaiseksi. Henkilöstömme eri puolilla maailmaa toimi esimerkillisesti ja uhrautuvasti yhtiön vakauden hyväksi. Olen tästä joustavuudesta heille hyvin kiitollinen. Epävarmassa toimintaympäristössä yhtiölle oli myös tärkeää turvata kassavirta, vahvistaa likviditeettiä sekä optimoida nettokäyttöpääoma. Tässä onnistuimme esimerkillisellä tavalla. Wärtsilän kaikilla liiketoiminta-alueilla kysyntä kärsi koronaviruspandemiaan ja sen pitkäaikaisvaikutuksiin liittyvästä epävarmuudesta, minkä johdosta konsernin tilauskertymällä laski 18% edellisvuoteen nähden. Tilausten peruutukset pysyivät pitkälti normaalilla alhaisella tasolla. Olemme kiristäneet uusien ja olemassa olevien projektien kirjaamisedellytyksiä. Tämän seurauksena yhteensä noin 340 miljoonan euron tilaukset poistettiin tilauskannasta vuoden kuluessa. Tämä johtui pääasiassa projektien puutteellisesta edistymisestä tai saamatta jääneistä maksuista. Kysyntä piristyi hieman vuoden loppua kohden ja varsinkin uutiset koronarokotteiden kehityksen ja jakelun edistämisestä lisäsivät luottamusta.
luottamusta asiakaskunnassamme eri markkinasegmenteillä. Merenkulussa konttialusmarkkinat ovat elpyneet merikuljetusten lisääntyessä, kiinnostus rikkipesureihin on lisääntynyt öljyn hinnan nousun myötä ja uusien LNG-tankkereiden tarve kasvanut kaasuinfrastruktuurin kehittyessä ja maakaasun kysynnän vahvistuessa. Pandemia on kiihdyttänyt digitaalista murrosta läpi yhteiskunnan. Tämäkin yhtiökokous on siitä hyvä esimerkki. Merenkulussa asiakkaat tarvitsevat pilvipohjaisia ratkaisuja, mikä on selvästi lisännyt mielenkiintoa digisovelluksiimme. Wärtsilän digitaalisiin palveluihin kytkettyjen alusten määrä kaksinkertaistui viime vuoden kuluessa ja lähestyy nyt 1000 laivaa maailman merillä. Energiamarkkinoilla tilanne tasaantui ja sähköntuotanto kasvoi vuoden loppua kohden, mutta investointisuunnitelmien muuttuminen konkreettisiksi tilauksiksi vie aikansa. Poikkeusoloissakin onnistuimme vuoden kuluessa solmimaan ja käynnistämään useita merkittäviä voimalahankkeita ja samalla pitämään globaalin markkinaosuutemme vakaana. Olen erityisen tyytyväinen siitä, että Wärtsilän ratkaisut energian hallintaan ja varastointiin liittyen ovat lyöneet läpi, ja niiden kysyntä on hyvällä tasolla. Sähköjärjestelmien modernisointi edellyttää joustavaa kapasiteettia, johon meillä on tarjota ylivertaisia ratkaisuja. Poikkeukselliset sääolosuhteet ovat viime aikoina alleviivanneet tätä tarvetta ja lisänneet energiapäättäjien painetta taata sähköntuotannon huoltovarmuus. Wärtsilän päämääränä on kehittää yhteiskuntaa älykkäällä teknologialla. Puhtaan ja joustavan energian tarve sekä tehokkaiden, turvallisten ja vähäpäästöisten kuljetusjärjestelmien välttämättömyys määrittelevät yhä vahvemmin asiakkaidemme ratkaisuja. Kaikkina haasteineen vuosi 2020 osoitti, että Wärtsilän Smart Marine ja Smart Energy-visiot parantavat merenkulun ja energia-alan edellytyksiä lisätä tehokkuutta merkittävästi ja sopeutua kaiken aikaa kiristyviin ympäristömääräyksiin. Luomme asiakasarvoa painottamalla tiivistä yhteistyötä läpi arvoketjun ja keskittymällä asiakkaan tarpeisiin koko elinkaaren ajan. Globaali verkostomme ja kattava tuote- ja palvelutarjonta on meille keskeisen tärkeä kilpailutekijä. Yhä vahvemmin sitä tukee kehitystyömme data-analyytikan ja tekoälyn hyödyntämiseksi. Voimme tietoyhteyksien ja älykkäiden teknologioiden avulla optimoida laitteiden suorituskykyä ja auttaa asiakkaitamme kasvattamaan liiketoimintaansa datan avulla. Samalla kehitämme omaa liiketoimintaamme yhä enemmän palvelupohjaiseksi. Yhtiökokouksen verkkosivuilta löytyvät käytännön esimerkit todentavat hyvin strategiamme edistystä ja toivon, että teillä on mielenkiintoa perehtyä niihin tarkemmin. Viime vuonna työlistamme kärjessä on ollut koronapandemian aiheuttamien liiketoimintahäiriöiden minimointi, henkilöstön turvallisuus ja yhtiön vakaus. Yhtä tärkeää on kuitenkin hakeutua hyviin asemiin tilanteeseen, jolloin markkinat lähtevät elpymään. Tämän varmistamiseksi uudistimme heinäkuussa liiketoimintarakennettamme jakamalla Marine-liiketoiminnan 3 itsenäiseksi liiketoiminnaksi. Muutoksella halusimme selkiyttää organisaatiotamme ja samalla lisätä päätöksenteon ketteryyttä ja nopeutta. Eri liiketoimintamme ovat tällä hetkellä hyvin erilaisissa kehitysvaiheissa ja niiden tarjoamat sekä asiakkaat poikkeavat toisistaan. Tämä edellyttää erilaisia strategioita lisäarvon luomiseksi pitkällä aikavälillä. Marine Power, Marine Systems ja Energy-liiketoimintojemme tuloskyky perustuu myytävien laitteiden koko elinkaaren kattavaan palvelun vahvistamiseen. Voyage puolestaan keskittyy digitaalisen liiketoimintansa kaupallistamiseen ja skaalaamiseen. Päätimme viime vuonna eriyttää omaksi kokonaisuudekseen 8 pienempää liiketoimintayksikköä, jotka eivät suoraan linkity konsernin strategiaan. Näitä portfolioyksiköitä kehitetään itsenäisesti samalla kun haemme niille divestointimahdollisuuksia. Viime vuonna myimme näistä 3 ja tämän vuoden alussa 1. Olen erityisen tyytyväinen siitä,
miten hienosti organisaatiomme on huolehtinut turvallisuudesta kuluneen vuoden ajan. Työtapaturmien määrä on edelleen jatkanut laskuaan ja olemme nyt alhaisimmalla tasolla koskaan. Se kertoo, että turvallisuuskulttuuri on jo hyvin juurtunut. Vuosi sitten koronan vaikutus tuleviin toimituksiin oli suuri kysymysmerkki. Nyt voin todeta, että tehtaamme ovat toimittaneet kaikki sovitut tilaukset samalla kun asentajamme ja huoltohenkilöstömme ovat varmistaneet, että laivat liikkuvat ja voimalaitokset toimivat. Vakavilta tartuntaketjuilta on vältytty hyvin kaikissa toimipisteissämme. Tämä ei olisi ollut mahdollista ilman erikoisjärjestelyjä, tarkkoja turvallisuusohjeita ja niiden jatkuvaa seurantaa. Konsernitason ohjeistuksia täydennetään paikallisviranomaisten vaatimuksilla kaiken aikaa tilanteen kehityksen mukaan. Poikkeusolot jatkuvat ja työntekijöidemme turvallisuus ja viruksen terveysvaikutusten minimointi on meille jatkossakin kaikkein tärkeintä. Samaan aikaan liiketoimintajohto huolehtii yhtiön toiminnan, toimitusketjujen ja asiakaspalvelun turvaamisesta. Ennen kuin siirrän puheenvuoron seuraajalleni Håkan Agnevallille, haluan kiittää teitä, hyvät osakkeenomistajat, luottamuksestanne Wärtsilään sekä henkilöstöämme ympäri maailman hienosta työstä ja sitoutuneesta asenteesta vaikeinakin aikoina. Nyt kun jään eläkkeelle, teen sen luottavaisena siitä, että Wärtsilällä on merkittävä rooli kestävän yhteiskunnan edistämisessä. Olen vakuuttunut siitä, että se tulee olemaan kannattavaa liiketoimintaa. Kiitos. And then, welcome Håkan. Thank you, Jaakko. It's a great privilege to succeed you, and I'm really grateful for your support in the transition period. I mean, transitioning from one leader to the other, and it's a real benefit for the board of management to have your senior advice for another couple of months before you finally retire. So thanks a lot. Thank you. You're welcome. Thank you. So, dear shareholders, it's an honor and a pleasure to address you for the first time. I have officially been with the company for less than 5 weeks now, but I've spent the past months studying the business extensively. While still on a steep learning curve, I'm confident in Wärtsilä's strategy and capabilities in cutting-edge technologies. Wärtsilä is very well positioned to lead the transformation of its core markets. The Wärtsilä brand truly stands out in this respect. We also have highly qualified and diverse management team supporting me to get a flying start. The most important asset for Wärtsilä is our highly skilled and motivated global workforce. Our people represents more than 140 nationalities. And even here in Finland, we have people coming from more than 50 countries. Today, many are forced to work remotely in a virtual environment due to the pandemic. Therefore, we stress ergonomics, well-being, and as being active in dialogue with the teams. We are using new office software and provide equipment for the home office to secure efficiency and ease of work for our employees. Making use of these learnings from being productive in the COVID times will help us with more flexible models for the workplace in the future. In Wärtsilä, we emphasize talent and leadership development, transformation of culture and performance excellence. Continuous learning and upskilling are necessary for staying relevant in the rapidly changing operating environment, and we encourage people to drive their own career paths. In addition to formal classroom trainings, we have created a robust online learning platform, and this enables us to match the business needs and to make the most out of the emerging technologies. Through Wärtsilä's performance management process, we want to ensure that every employee has his or her personal goals aligned with the wider strategic goals.
Our investments to secure technology leadership are crucial for delivering on our strategies and to remain competitive in the long run. Therefore, we have kept our commitment to investing into research and development even during the pandemic. The R&D investments amounted to roughly 3% of our revenues. And we focus resources on developing our fuel-flexible solutions and digital offerings. And we firmly believe that these will provide significant growth opportunities in the years to come. The internal combustion engine is an extremely good and flexible way to produce clean energy also in the future. We are paving the way for new alternative fuels and to replace fossil fuels. Within these clean fuels, a milestone was reached with the successful full-scale testing of running our engines on ammonia. This year, we will continue in developing the combustion process to enable us to use 100% hydrogen as fuel. In addition, we are active in the Power-to-X development on multiple fronts. With multi-fuel capabilities already in place, our engines can be upgraded to run on green fuels as these evolves. And this is the future. In the energy markets, we are using data-driven solutions to help our customers and policymakers make the right choice during the transformation and to accelerate it even further. A good example is the Energy Transition Lab platform and the Interactive Energy Atlas. These tools raise the awareness of the impact of the increasing share of renewable energy for generation of electricity, as well as for the pricing and system reliability. Wind and solar power are rapidly becoming key sources of energy around the world. We really believe in this transformation. But the wind does not always blow, and the sun does not always shine. And this is where our solutions have an important role to play. Our solutions will stabilize the power system with high flexibility and therefore enable the shift to green energy. And you can find more about these tools on the AGM's websites. With the corporate purpose to enable sustainable societies with smart technology, sustainability is at the very heart of our strategy. We are fully committed to the United Nations Global Compact principles and to contribute to the Sustainable Development Goals in our operations. I'm proud that Wärtsilä is being recognized for this long-term commitment. One landmark was to be included in the Dow Jones Sustainable Index for the 5th consecutive year. Wärtsilä's board has recently set new long-term targets for sustainability. Going forward, we will focus on 3 key themes. 1, moving towards carbon neutrality. 2, enhancing safety and well-being. And 3, being an active and responsible member of society. And more detailed information on our sustainability strategy will be published in the coming months. We aim to be an active corporate citizen and to give back to society. And I'm really looking forward to the Mercy Ship's new floating hospital, Global Mercy, and to start her operation later this year. As a partner, Wärtsilä is committed to providing reliable power to this vessel, while she provides healthcare in harbor cities on the African coast. For us, this is a very special and meaningful long-term corporate responsibility commitment. Ladies and gentlemen, I recently had the opportunity to visit Vaasa and the construction site of our new Smart Technology Hub. The hub will be our innovation and production center. The project has moved swiftly despite all the COVID-19 restrictions. And later this year, we will start gradually moving into the hub. Doing so will enable us to rethink our ways of working and cooperating across the value chain.
What Wärtsilä is doing together with our partners in Vaasa will be groundbreaking for the global marine and energy markets. The success stems from open innovation together with our customers, suppliers, academias, and other partners. And I'm really looking forward to the opening of the hub. Unfortunately, the COVID-19 pandemic has proven to be resilient, and it continues to impact our operating environment. We do expect the pent-up demand for service activities to pick up quickly once the economy rebounds. On the other hand, new build recovery will be more gradual. The open question is, when does the real recovery begin? Currently, the visibility is very limited, and market conditions unstable in both marine and in energy. I believe this is the year of hope, and we already see the light at the end of the tunnel. Once the vaccination programs start to take effect and help to curb the coronavirus, we expect a positive impact on both of our end markets. Our large order book and the service potential for the wide installed base provides us with a solid foundation. We are pioneering flexible green energy, and we have a holistic system perspective on the transformation. When taking a longer perspective, I am confident that our strategy, our technologies, and our people put us in the right place to capture the growth opportunities. Wärtsilä is a smart technology company and well-positioned to be in the forefront of decarbonizing the marine and energy industries. We have an important role to play in providing solutions to combat climate change, and we are ready to take on one of the biggest challenges of our times. That is what motivates us. That is what keeps us going. Dear shareholders, I want to thank you for placing your trust in Wärtsilä and our long-term success. And finally, to all of you Wärtsiläns around the globe, you have shown great resilience and devotion. And these are the qualities that we will build upon as we go forward. I'm really excited to join the Wärtsilä team in this new era of industry transformation. Kiitos.